Onks kirjaa parempi lukea vai kuunnella? No, sehän riippuu siitä, että mitä sä haluut. Lukeminen vaatii aivoilta enemmän tehoja, koska tekstin prosessointi, eli sen ymmärtäminen, vaatii jatkuvaa keskittymistä. Nämä tehot ei kuitenkaan mene hukkaan, koska ihminen pystyy lukemaan tekstiä jopa tuplasti nopeammin kuin kuuntelemaan, ja tiukan keskittymisen myötä asiat siirtyy paremmin muistiin. Myös monimutkaisten kokonaisuuksien ymmärtäminen on helpompaa, koska tekstiä voi tarvittaessa selata edestakas, jolloin asiat ei niin sanotusti mene ohi. Eli jos tarkoitus on oppia tai muistaa asioita, niin valitse lukeminen. Kuuntelu taas on aivoille huomattavasti kevyempää ja aktivoi enemmän tunnepuolen verkostoja. Vaihtelut äänikirjan kertojan äänen painossa, musiikit sekä mahdolliset efektit luo siitä tarinasta niin sanotusti valmiin paketin aivoille, jolloin tiedon käsittelyn sijaan aivot pystyy keskittyä enemmän siihen tarinaan eläytymiseen. Äänikirjan kuuntelu ei myöskään vaadi jatkuvaa keskittymistä, jolloin kuulokkeet päässä voi samalla touhuta autopilotilla jotain muuta, esimerkiksi vaikka siivota. Eli jos tarkoitus on enemmän rentoutua ja eläytyä tarinaan, niin valitse kuuntelu. Mut valitsitpa kumman tahansa, niin tee sitä vähintään varttipäivässä. Tällä yhdellä vartilla on valtavia vaikutuksia sun aivoterveyden ylläpitoon, ja nämä vartit Lukuboost-saitille kirjaamalla voi myös voittaa palkintoja. Tai jos sä et tiedä, että mitä lukea tai kuunnella, niin myös näihin löytyy vinkkejä saitilta.